Ja me olemme sitä mieltä. No niin, juhlajakso. Oho. Juhlajakso. 100. jakso, herranen aika. Ai, mitä? Oho. Joo, no nyt on tuotantoarvot kohdallaan. Saippua kuupulihasta. Onko Lidl löytö? Ei ole Lidl löytö, tää on löytö eilisestä häistä, jossa olin, niin pöllin sieltä tämmösen. Oho. Ihan häät sitä varten, että saadaan saippua kuupulihasta. Joo, ja näköjään tekee tästä pöydästä tosi kivan näköisen. No, tönkää. Asiat kannattaa tehdä eikä miettiä. Kyllä. Se on niinku hyvä lähtökohta. Mut kelatkaa. Noin 100 tuntia tiukkaa matskua. Se on, voi sanoa, että kukaan ei kyllä sanonut, että tätä ei pystyisi tekemään, mutta niin vaan pystyttiin. Joo. Ja siis, ollaanko me tehty 2 vuotta vai 3 vuotta? 2 vuotta. Ehkä 2. 2 ehkä. Niin. Koska eihän me siis, meillä oli joku 12 jaksoa, 16 jaksoa ennen koronaa. Niin, niin. Aika moista. 15 jaksoa, joo. Oh. Pari vuotta. Aika moista. Hauskaa ollut. On, oh. Hienoja hetkiä. Joskus jopa kuulijoillakin on ollut hauskaa. On. Nopeasti me saatiin muutamia onnitteluita. Hei. Hanna sanoi, että onnittelut ja pitkää ikää. Sitten siinä oli kuin hauska hymiö. Hehe. Kiitos Hanna. Kolehmainen runoili näin, että onnittelut 100. jaksosta. Kiitos. Kiitos Kolehmainen. Kiitos, se on kyllä hienosti runoilla. Me ollaan varmaan niin kuin pisimpää tehty koomikoiden tekemä komediapodcast. Ainakin eniten. Eniten tehty. Koivuniemen saattaa olla yllättävän paljon niitä jaksoja. Se jossain vaiheessa tykitteli. Niin. Ja mä en tiedä, miten tuo Sotti oli Haapalalla aikoina. Totta. Ei me ehkä olla. Katsotaan 1000 jakson kohdalla. Joo, sitten Nurmikannalta tuli ennenkin kysymys. Klassinen kysymys, tai 2 kysymystä. Ensimmäinen kysymys, että miltä nyt tuntuu? Miltä teistä tuntuu nyt? Muistan 10 vuotta sitten NLP-kurssilla, kun katsoin tavoitteita ylös, että mitä elämältä haluaa, ja se oli se 120 kiloa penkistä ja stand-up-ura ja 100 jaksoa sitä mieltä. Niin. Mitäs penkki nykyään? Mitäs penkki? No se nyt ei ole toteutunut, jostain piti tinkiä, että nämä toteutuu. Ei kaikkea voi saada. Ei, että senkin on kasvanut. Onhan tämä nyt aika hienoa. Onhan tämä nyt niin kuin, mä oon 100 kertaa istunut etänä tai teidän seurassanne. Niin. Mitä Villeltä tuntuu? No Villeltä tuntuu. No musta tuntuu hyvältä ja musta tuntuu hauskalta. Se oli ihan niitä alkujaksoja tai jossakin vaiheessa Tomi sanoi, että me ei lopeteta tätä podcastia koskaan. Ja me kaikki oltiin sitä mieltä, että ei lopetetakaan. Ja ei tunnu vielä. Nyt tuntuu vasta, että niinku, tiiätkö, pääs starttiin. Joo. Siis alkaa nyt vasta hahmottua, niin kuin, millaista podcastia sitä haluaa tehdä. Ja siis tämä on ensimmäinen podcasti, missä mä oon mukana, mikä pääsi 100 jaksoa. Että tämä on silleenkin niin kuin itsellekin. Siis eikö avaraa luontoakaan tehty 100? Ei ole vielä. Te olette tulla 100. jaksoon. Mutta tämä ei Tomi sanonut siihen mitään, mutta Ville on ainakin tulossa. Kysy. Mutta eikö lepopäivääkään ole? Ei, jos sekin on jossain 80-90. Aika kova. Äijä on kuitenkin tykkitellyt podcast. Niin kuin 10 vuotta. ja hyödyt on minimaaliset. Oletko kehittynyt? Kiitos. Ja siis, ehkä siis lepopäivästäkin pakko sanoa silleen, että vaikka podcasti on niin kuin hyvinvoinnista ja näin, eikä mulla ole siihen mitään annettavaa muuta kuin hauskoja vitsejä välillä, niin siitäkin on tullut siis keikoille tyyppejä ja niitä on ihan supersiisti tavata tuolla retkillä, niin se on ollut tosi siistiä. Joo, niin kuin tämän podcastin fanit on mulle 5. rakkain asia maailmassa. Hei, Nurmikannalla no vasta niitäkin, miltä tuntuu. Tämä on mun mielestä ihan supersiistiä ja en malta odottaa, että me päästään 1000 jaksoon. Kyllä se tulee. Se on sit Areena Live. Ja siis olisi varmasti siistiä vetää jossain vaiheessa live-podcasteja ja kaikkea. Tässä on niinku vaikka mihin mahdollisuuksia. Mut Nurmikannan toinen kysymys oli, että ja milloin Headbury saadaan vieraaksi? Totta. Nyt sanotaanko näin? Että mun mielestä kannattaa nyt odotella hetkeä. Ei puhuta hetkeä nyt tästä asiasta tai hänestä. Odotellaan ihan rauhassa hetki ja katsotaan sitten, että mitä onko jotain keskustelua. Mä jaan sen verran viestisalaisuuksia ja muita, niin mä
muistaakseni tässäkin podcastissa puhuin sitä, että olisi kiva, jos Sami soittaisi joskus ja jotain puhuin kunnianloukkaussyytteistä ja muista. Ja eilinen aamu alkoi aika mielenkiintoisesti, tuli tekstari Samilta. Että. Ja tämä ei ole se vitsi, tämä ei ole vitsi. Tämä ei ole vitsi. Heräsin käytännössä siihen, sain sen tekstarin, niin tota, oli mielenkiintoinen päivä aloitus, mutta ei ollut kunnianloukkaussyytettä vielä tulossa ainakaan. Kukaan on ikinä ollut varmaan noin pettyneen näköinen, kun ei ole kunnianloukkaussyytettä kyseessä. Niin, joo, se oli. Meillä oli kotona myös erittäin pettyneitä ihmisiä, koska odotimme koko päivän, siis myös minä ja lukuisa muu perheemme edustusta, niin odotimme, että mitä sieltä tulee, mutta ei tullut. Se täytyy sanoa, että on hienoa. Stand-up-komiikka on päässyt Suomessa siihen tilanteeseen, että Seiska kirjoittaa jonkun komikon Facebook-päivityksestä. Joo. Odotan vaan sitä, että koska niinku podcastajien Facebook-päivitykset kommentit pääsee. mutta joo, me pistetään tämä aihe niinku holdiin. Katsotaan pari viikon päästä uudestaan. Me pidättäydytään koskemasta tähän aiheeseen. Joo. Se on ehkä hyvä. Mitä teille muuten kuuluu? Otan nopea kierros, koska meillä on myös kuunnellaan ensimmäinen jakso, ainakin osittain. Niin, ainakin tänään. Osittain. Ihan hyvä, kiitos. Hyvä, Ville. Ihan hyvä. Treenit ei kulje. Miksei kulje? En mä tiedä, ei huvita treenata. Sitten kun mä ajattelin viime podcastissa puhutte, että treenataan semmoisen juttu, että annatte vinkkejä treenaa semmoisen juttu, mitkä on kivoja tehdä. Mä yritin vittu treenata käsillä kävelyitä ja näitte sen videon. 25 000 ihmistä on nähnyt sen TikTokissa. Mut sä teet hitin. Tein hitin tahtomattani jo. Tavallaan kaksi hittiä, video sekä Anni sai varmaan hitin siinä kanssa. Joo, ei, Anni ei saanut hittiä. Ja moni on kysynyt sitä, sehän oli vaan klippi, ja moni on kysynyt, miten tämä video päättyi. Ja mä oon kaikille vastannut, että mä oon papin edessä luvannut, että myötä ja vastamäessä rakasta vaimoani, niin se klipin loppuosa jää ikuisiksi ajoiksi minun kännykkäni huumeniin. Mutta se on tavallaan tapahtunut, että se niin kuin lupaus papille on rikottu selkeästi. Tässä on joku tämmöinen käynne, että se on rikottu nyt sitä, ei vaan julkisesti haluta myöntää. Ei, kun ei sitä voi julkaista. Sanotaan, että puolin ja toisin siinä sanailtiin. Kävitte toimintasuunnitelmia läpi. Käytiin läpi, että mitä sovittiin ja mitä loppujen lopuksi tapahtui, sanotaanko näin. Melkein laitoin sulle viestin ja pyysin sitä klippiä, niin kuin, että voisin käyttää sitä editointitarkoituksiin, koska se ääni, mikä sun selästä lähti, kun sä tiput siihen lattialle, niin siitä olisi saanut sellainen, tiedätkö, biisin silleen editoitu, sellainen tum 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 tehty silleen. Niin. Mulla on myös kysymys, miksi et sä tehnyt seinää vasta? No siis tämän kysymyksen sain noin 10 kertaa. ja vastaus on se, että olen tehnyt sitä aika paljon seinää vasten ja näin. Katsoin sitten YouTubesta tutoriaalin, että miten voisi niinku muuta tehdä. Mm. Ja tämä oli yksi. Kuinka monessa tutoriaalissa Anni oli mukana? Ja mä yritin niinku briefata sen hyvin. Siis sehän niinku olisi toiminut, jos siinä ei olisi tapahtunut semmoista yllättävää vetäytymistä sen kepin kanssa, mutta näin kävi. No, yllättävät vetäytymiset kepin kanssa, niin kaikki ei osaa vetäytyä tätä ajatus kepin kanssa. Mut muuten kuuluu ihan hyvää. No niin, kiva. Mites Antti? Hyvää kuuluu. Isoimpana uutisena on se, että robottileikkuri Saaka 3 vuoden jälkeen on päätynyt siihen pisteeseen, että perjantaina ilman ongelmia leikattiin nurmikko, tai hän leikkasi nurmikko. Siis oho. Mitä tapahtui? Viimeisimmät kehityskaaren jutut on se, että siis tämä robottileikkuri on suunniteltu hankaliin olosuhteisiin. Me ei asuta missään vuorella eikä suolla. Silti se jäi jumiin ja niin kuin oli liian kaltavaa hänelle. Niin luin nettifoorumeilta, että siihen saa semmoiset vielä hankalempia olosuhteisiin leveämmät renkaat. Ja osa tyypeistä oli sitten hommannut vielä semmoiset niin kuin piikkitelaketjut siihen renkaiden päälle. Ja mä hommasin ne ja se niin kuin korjasi tämän ongelma. Pito-ongelma. Joo, kyllä. Mutta tosiaan. Ei tarvitse myöntää naapureille, että tein virheen ostaessani robottileikkurin enkä tämmöistä työnnettävää. Ja nurmikko näyttää erittäin hienolta ja mä oon tosi tyytyväinen. Mutta mun meni siis silti, kun se tuli huollosta toi leikkuri, niin meni viikko ennen kuin mä uskalsin kokeilla sitä. Koska kaikki kokeilut on aina tuottanut niin kuin todella järkyttävän ison pettymyksen ja mä en halunnut kokea pettymystä. Viikko meni ennen kuin mä uskalsin kokeilla. Mm. Sitten hei Ville, saatiin palautetta. Puhuttiin Fiesta-salaatista viimeksi. Joo. Fiesta, sä olit osittain oikeassa. Fiesta salaatti kanaversio on myynnissä. Okei, mutta se ei se jauheliha versio. Jauheliha ei ole. Okei, no se on
jauhelihan mulle se fiestasalaatti. Mä oon ehkä kerran syönyt sen kanasalaatin ja se jauhelihaversio on niin kuin paras, mutta tosiaan menusta ei tällä hetkellä löydy sitä jauhelihasalaattia. Joo, no se on harmi, koska se on oikeasti, se oli aidosti hyvä ja kulttuuriteko. Kyllä, kyllä, ja mun mielestä se voitaisiin nimetä uudestaan seuraavan tulemisen yhteydessä sitä mieltä salaatiksi. Mm, kyllä, ja kannatan. Ennen kuin mennään tuohon ensimmäiseen jaksoon, niin yksi kysymys. Joo. Saimme siis kysymyksen mieheltä, jota on tässä podcastissakin aiemmin mainittu. Hän on, kutsutakoon häntä vaikka nimellä hoitoainemies, niin kuin olemme häntä muistatte. Mm. Joo. Hän on näitä hoitoaineepisodeja. Nyt hänellä oli siis uusi ongelma, johon hän halusi meidän ratkaisevan asian. Ja kysymys oli se, että miten käytetty toimimaton dildo pitäisi hävittää? Ja hän pohjusti sitä sillä, että siinähän on siis tämä dildomainen osa. Ja sitten siinä on nykyaikaisissa värkeissä on myös elektronisia osia. Eli siinä on, sitä ei voi niinku suoraankaan nakata roskikseen, sorttiasemalle, pienelektroniikkaan sinänsä heittäminen, niin se on vähän huono. Niin hän halusi vaan kysyä vinkkejä, että miten tämmöinen pitäisi. On tämä toimiva? Ei kun siis toimimaton. Nimenomaan rikki, toimimaton. Pienelektroniikkaan, tai no riippuu koosta, voi olla isompakin. Ja sitten toinen, mikä tulee mieleen, niin ihan vaan uusi käyttötarkoitus lastenleluna, koiran puruluuna. Miksei. Mä oon nähnyt niinku ihan tuttava perheessä, niin on saatettu löytää tällaisia välineitä, niin ne on niinku mennyt aika kätevästi sitten leikkihommia. Tiedättekö, hauska tarina menneisyydestä, niin on siis käynyt Saksassa sillä tehtaalla, missä tehdään näitä hyvin suosittuja dildoja. Ja mulla tuli siellä tehtaalla käynnissä sellainen idea, että koska se tehdään, se dildo-osa on semmoista niinku oikein, niinku todella kestävää silikonia. Mulla tuli mieleen, että näistähän voisi tehdä oikeasti siis koiran leluja, koska ne on saatanan kestävää se materiaali. Ja mä päädyin siihen pisteeseen asti, että ne sieltä firmasta lähetti mulle NDAan, jolla ne olisi voinut mutta ei mulla mitään tuotantofasiliteetteja tai mahdollisuuksia ollut siihen, mutta tämmöistäkin on tullut elämässä tehtyä. Uh-huh. Että se koiran lelu sinänsä on niinku ihan kelpo idea ja varmaan vieläkin olisi toteuttamiskelpoinen. Mm. Joo, joo. Mielenkiintoista. Mutta siis mikä se hävitystapa oli niin, siis? Niin siis mä sanoisin, että niinku lasten leluksi tai koiran leluksi. Eli sä niinku kierrättäisit sen? Joo, siis silleen, että kuitenkin veikkaan, että tommosen niinku just kierrättäminen jossain niinku pisteessä, niin siinä menee omaan aikansa. Saanko niinku ne irti ne osat toisista? Niin, no, kun siis tätä mäkin kysyin ensimmäisenä, että saako ne irrotettua, että sen silikoniosan irrottaa, mutta ilmeisesti se on aika monimutkainen. Ja sitten, että vaikka se ei toimi, niin kyllähän se tavallaan toimii, että se on vaan niin kuin manuaalinen. Niin. Se niin kuin ei toimi samalla tavalla kuin liukuportaat ei toimi, niin, että kyllä siellä käyttöä on. Niin, tai samalla lailla kuin liukuportaat, niin laiska ei jaksa kävellä niitä, laiska ei jaksa niin kuin kädellä käyttää sitä, niin tässä on niin kuin tämmöinen. Niin. Eli pidetään vaan hyllyssä ja se tarpeen mukaan manuaalisesti käytellään. Se on ehkä semmoinen, niin kuin, kun on sen ne huonot siis konvehdit, niitä ei syö, mutta sitten kun tekee mieli eikä mitään, niin sitten kaapin pohjalta kaivaa semmoiset niinku vähän huonommat konvehdit. Budapestit. Joo, niin. Ja siis kyllä niinku toimimaton dildo on niinku dildomaailman Budapest. Joo, Pakkanen on syönyt niitäkin mummon pakottamana liikaa. On. Ei muuta kuin Pakkaselle vaan ne vanhat toimimattomat dildot. Vitsi kun se postiosoite, niin kuin voisi jakaa sitä tässä ja jengi lähettää niin sille. Se olisi hyvä bisnes, semmoinen käytettyjen toimimattomia dildojen kierrätyskeskus. Sitten koska mä oon ristiriitainen mies ja puhun just robottileikkurista, niin voin sanoa tässä, että myös niin kuin me tehdään liian paljon kaikkea niin automatisoitia juttuja ja tämmöisiä, niin välillä on niin kuin ihan hyvä tehdä fyysisesti jotakin. Mutta sekin vähän riippuu mitä hakee, koska niin. Onhan se kumminkin kun kaukosäädin, niin onhan se tietenkin siistiä. Niin, tai etäkäytettävä. Niin, etäkäytettävä. Hei, no laitetaan ensimmäinen jakso pyörimään, koska mä luulen, että mä en muista yhtään. Muistatteko te yhtään? Tämä jakson nimi on, että setämiehet tiputtavat painoa ja treenaavat. Tosi hyvin. Ihan niin kuin se voisi olla minkä tahansa jakson. Joo, ja siis sittenhän siis tässä tuli sille jossain vaiheessa tuottajan laittoi viestiä, että hei, että kun me oltiin ajauduttu muihin aiheisiin, niin että nämä painontiputusjaksot toimii hyvin, että voitte sitten palata niihin. Ja me ollaan kyllä aika kätevästi palattu niihin. Me emme mainostettu sitä. Pitäisikö nostaa otsikkoon? Jokainen jakso tästä lähtien suuri painonpudotusjakso. Ja pitääkö tämä podcast olla enemmän semmoinen, että setä miehet yrittää päästä kuntoon ja puhua niitä näitä? Pitäisi, koska pitäisi ehkä urheilla muutenkin enemmän. Niin.
Niin, mä en tiedä, onko se urheilu sinänsä ongelma, ei, mutta se syöminen. Syöminen. Vittu, mä oon aloittanut siis lenkkeilyn, aktiivisen lenkkeilyn, siis joo. Edelleen Antti urheilen ohjelmani mukaisesti, joo, mutta kun sen ohjelmassa lukee myös välipäivinä, voit joko vetää 40 minuuttia kevyttä niin kuin tämmöistä palauttavaa lenkkiä tai pitää kokonaan lepopäivä, niin mä oon ottanut sen toisen vaihtoehdon aina. Mutta nyt mä oon vetänyt kaikki muut päivät, kun ei treeni, niin mä oon vetänyt pienen hölkkälenkin koirien kanssa. Mutta kun vastapainoksi siinä tulee se, että ruokahalu kasvaa, tuu hirveä nälkä, syö vittu ihan kaiken, ei tässä tuu ikinä mitään. Mutta tässähän on... se ratkaisu, että syöt kasviksia. Mm, semmoisia, mikä on hyvää. Niin. Maustaa vähän. Niin, no, mutta kun tekee mieli eilenkin sille, mitähän tässä, tämä on nyt sipsipussi täällä pöydällä, minäpä syön tämän. Niin, ja sitten siinä on se, että niinku, tavallaan sä oot tehnyt kovan duunin, sä oot käynyt lenkillä, sä oot ansainnut sen sipsipussin. Hei, mä oon 40 minuuttia helvetin kevyellä vauhdilla juossut 3,9 kilometriä, niin sä oot ansainnut rusinan. Niin, niin nimenomaan. Mä en todellakaan ole ansainnut. Tällainen yksi sankari koomikkoystävämme, joka harrastaa padelia, niin hän oli viitannut, että Sankari ja padel. Sankari, ei sovi kyllä samalla. Niin, hän oli jossain hotellissa ja mietti sitä, että mitäkään hän miniparista tänään söisi, että söisikö Pringlesia, ei tiedä mikä se hinta ja syö Pringlesia. Mä sanoin, että hei, että Kaimani Antti, että noin Pringlesit on vähän niin kuin sipsien padel. silloin kun niinku sipsien syönti pussista on liian haastavaa, niin sä voit ottaa semmoisen tölkin, missä on kaikki järjestyksessä ja tulee silleen kivasti. Ja ne on vähän semmoisia jauhosia vielä, että niitä on helppo. Tämä on hyvä metafora, koska se on myös tennispallon paketioloinen. Että se niinku ollaan lähellä samaan. Kyllä. Ja mä oon trollannut tätä kyseistä henkilöä pidempään, niin nyt tuntui ensimmäistä kertaa vasta, että nyt meni ihon alle. Että sieltä tuli kirosanoja. Mutta siis voin kertoa, että on mennyt ihon alle aikaisemmin. Yes! Et kyllä mä muistan, että kun itse tein jotain padel-meemejä omaa Instagramiin, niin kyllä siellä niin kuin sanotaan, että semmoista pientä loukkaantumista, että nyt osui johonkin semmoiseen hermostumaan. No, mutta tämä on hyvä kuulla ja tämä on oikeasti hänellekin hyvä, koska nyt mua ei enää niin paljon kiinnosta tämä, koska mä oon saanut sen reaktion sieltä, mitä mä oon tässä vuoden verran yrittänyt. Niin, ja siis... naurattaa se, että itse olen käynyt hänen kanssaan pelaamassa padelia. Siis sä oot pelannut padelia? Oon, mä oon käynyt testaamassa. Ei totta jumala. Kai. Ei se sitten hyvä. Mä oon tehnyt paljon asioita, mikä ei paranna se mun tekeminen sitä lajia yhtä. Eikä muuta mun mielipidettä sen suhteen. Mä oon vähän järkyttynyt. Mä en tiennyt tätä. En mäkään. Ei. Mä oon sanonutkin, että mä en kanna kokeilemaan. Ei jumala. Ei kun sulla oli se joku... Se improsit. Se oli padel-valmentaja. Mutta se oli niin helppo improta, kun oli kokemusta. Aivan. Joo. Hei, laitetaan tämä jakso pyörimään. Tässä on varmaan padellistakin juttua. Ei ole vielä siinä. Ei ole tossa vaiheessa. Tämä on hyvä tämä intro. Paljon on kehittynyt. Tervetuloa Setä Mieltä podcastin pariin. Joo. Ihan hyvin tämä lähtee liikkeelle. Joo. Setä Mieltä. Joo. Et sä teki tuon sä teet sen. Joo. Ja me. Toi on Antti. Olemme Setä Mieltä. Oh yeah. Aika hyvä radio se on. Tervetuloa Setä Mieltä podcastin pariin. Mun nimi on Ville ja meitä on täällä studiossa mun lisäksi Antti ja Tomi. Ja tässä podcastissa meidän olisi tarkoitus puhua vanhenemisesta. Todennäköisesti rönsyillään ties minne, mutta katsotaan, minne matka meitä vie. Ollaan me rönsyiltä. Edessä voit lähettää myös lukijakysymyksiä. Niitä on tullut ihan saatana. Ilman niitä tätä podcastia ei ole olemassa. Meille voit lähettää myös kuuntelijakysymyksiä. Niitä käydään tietysti joka jakson lopussa myös aina läpi. Aina käyty. Mutta kaikki on käyty. Puhetta, niin eiköhän paineta suoraan aiheeseen sisään. Tomi. Tämä dynamiikka muuten. Mitä olet tällä viikolla oppinut vanhenemisesta? Tällä viikolla. No itse asiassa nyt on semmoinen fiilis, että hei, mä pystyn laihtumaan. Hyvin on säilynyt. Ikä. Silloin sä olit vielä optimistinen. Mä olin optimistinen. Mä kuulin ilo mun äänestä, että tää oli vähän kivaa. Ja tämmönen legendaarinen, että kyse ei ole dietistä, vaan pitkälainen elämäntapaan muutos, joka on kestävän kehityksen. Niin on pitänyt paikkaansa, mikä ärsyttää minua. Samat asiat ärsyttää edelleen. Minä olen jättänyt pois. Ihan nauttinut elämästä. Eikä ikinä ollut nälkä. Koko ajan täynnä vattu. Aina asia, mitä on tajunnut, se, että on vähän mitannut, että mitä syö niin realistisesti.
ja sitten arvioinut, mitä kuluttaa realistisesti. Ja aika helpon kuulosta. Joo. Tänään just mietit, että vittu mä en jaksa enää yhtään mitata. Ei todellakaan. Ei kiinnostaa yhtään mitata. Mieluummin vaikka yhden päivän aina syömät viikossa. En mitenkään ongelmallinen ihminen. Mutta se on silti se on niinku paljon vaikeampaa, mitä se oli nuoruudessa. Siis nuoruudessa oli silleen, että yliin päätti vaan, että nyt mä aloitan laihduttaa, ei muuttanut mitään, niin sitten paino tippui. No mutta sehän se oli mun ongelma pitkä, että mä vaan yritin tehdä sitä, mitä mä tein nuorena. Että okei, vaan käymään salilla enemmän. enemmän treeniä. Se kuulostaa myös siltä, että meillä on opittu ihan hirveästi. ei olla, ei. Puhutaan samat asiat ehkä niinku rytmikkään. Niin, mutta siis myös tässä painon pudotuksessa. Joo, eikö just sitä. Samojen ongelmien parissa. Samat asiat tiivistettömässä muodossa. Eri tyypit. Olen tiputtanut johonkin painikisoihinkin silleen painoa niinku oikeasti siis joku 5-6 kiloa. Oletko sä paininut? Joo, prassi jujitsu. Joo. Mutta sä palasit voidaan, kyllä, kyllä. Puolitoista vuotta siitä sitten. Siitä enemmän, millaista se, kuinka miehistä touhuu se on. Mutta mut silloin mä tiputin painoa silleen, että oikeasti mä kävin joka päivä mäkis. Siitä ei pystynyt tinkiä. Ja sitten silti pystyi tiputtaa painoa. Että se oli niinku tosi koomista. Ja nyt on ollut silleen, että mitä siis, eikö mä oikeasti voi käydä mäkissä niinku joka päivä. Mulla on pieni havainto tähän. Mä oon kanssa tiputtanut painoa. Itse asiassa juteltiin Tomin kanssa, että ollaan suurin piirtein samoissa droppilukemissa tässä meidän lähtöpainoon. Kyllä kahdessa vuodessa on tapahtunut. Hei, pieni paussi tähän vaiheeseen. Onko teidän paino muuttunut kuinka paljon kahdessa vuodessa? Verrataan nyt nykyistä painoa kahden vuoden takaisin, niin ollaanko me niinku samoissa menty ylöspäin? Mä oon aika lailla samassa. Kahdessa. 2 vuotta sitten painoa. Mutta mä oon nyt niinku... Mä en ollut näin pitkään tässä painossa kyllä varmaan 5-6 vuoteen. Mä luulen, että mä olin joku 95 tollon niin kuin oikeasti pudotuksen jälkeen. Nyt mä oon kyllä satasessa ihan kevyesti. Joo. Jaksista lähtee. Niin, ei ole laiduttu. Joutuisi luopumaan mistään. Kyllä mä ainakin joudun luopumaan niin kuin todella monesta asiasta. Että tavallaan, ja linkittyy siihen pointtiin, että tavallaan pystyisi droppaamaan painoa samalla tavalla kuin nuoruudessa. Ja toinen pointti on se, mitä... varsinkin treenerit korostaa, on se, että ota käyttöön tämmöinen 80-20 malli. Että syöt 80% fiksusti, 20% voit syödä ihan mitä tahansa. No mitä se ei tarkoittaa? Ei. Kohdalla on se, että mä saatan syödä sen 80% aidosti fiksusti, mutta sitten kun tulee se 20%, niin mä vedän ne viikon kalorit siinä 20%. Tässä oli vähän prosenttilaskun kanssa haasteita. On. Niin, tavallaan ajatus oli 80-20, mutta sitten se 20 paisuu sadaksi. Fiksusti juuri näin. Kaloreista. Juuri näin. Eli mä oon itse tämmöisessä tällä hetkellä semmoisessa 98-2 mallissa, siis prosentuaalisesti. Keski-ikäisten miesten nykyaikaista puhetta on juuri tämä, että ennen kehuttiin punttitulokset. Paljon nousu. No mä nostan 10 kiloa enemmän kuin viime viikolla. Nyt mä, no miten sulla menee? Mä oon laihduttanut 2 kiloa, vähän kova. Miten sä pystyit tuohon? Toi itse asiassa, mä oon nyt takaisin tuossa painoa. Se on kova, se on meditoinut joka päivä vuoden putkeen. Joo, kyllä. Niin kuin, musta tuntuu, että tossa noin, me ollaan nyt palattu siihen, niin kuin, että paljon rautaa nousee. Sitten olisi ollut silleen, niin. Mitä väliä? Ja nämä on myös ehkä uusi juttu keski-ikäiselle. No, painoa jäänyt vähän taa, kun ei saanut muuttumaan. Unohdettu. Skipataanko tuonne jonnekin? Skipataan, joo. Mistä sitä saa? Niin kuin, ihan hirveä niin kuin säätö sen oman mukavuuden tason ylläpitämiseksi. Et, niin kuin, mä en enää tee mitään reissu ilman, mulla on viivasukat mukana. Viivasukat! Mä suunnittelen asioita omassa päässäni tosi pitkälle. Sitten mä en kerro niitä suunnitelmia kellekään. Ja sitten jos ne suunnitelmat jostain syystä muuttuu, että kaveri sanoo vaikka, että hei, käydään vielä tossa noin pyörähtäen. Mä oon sille ihan raivona, koska ne mun päässä... Tää asia on korjattu jo terapialla. Mun pitää tietää, koska me lähdetään sieltä. Että mikä on niinku, mihin asti mun pitää kestää tän siellä. Näköjään osittain, mutta joo. Osa on kohdassa. Yllättävän vähän asioita sit kuitenkin muuttunut kahdessa vuodessa. Todella vähän. Mua ärsyttää tosi paljon. Mä luulen, että joku lapsuuden trauma, että kun ollaan kylässä jossain vaikka tai bileissä ja sitten ollaan lähdössä. Päätetään, tai tehdään päätös lähdöstä, että nyt me lähdetään. Ja silloin mun mielestä pitäisi vaan niinku kävellä suoraan ovesta ulos, eikä jäädä siihen eteiseen vielä
rupattelee uudestaan jotain se juttu, että no koskas me nähdään jo, mitä se on. Tämä on kiva, pitti nykyään. Niin no. Joo, mä mietin, kahdessa vuodessa tosta tulee juttu. Eli kyllä, kyllä. Se on vaan tiivistynyt aika paljon. Tuossa on myös se, että et toi on semmoinen klassinen niin kuin se taksin siirtymistilanne. On niin kuin ihan hirveä, koska aina joku on jossain hukassa ja näin poispäin. Mutta tuosta lähtemistä tuli myös mieleen se, että mikä ahdistaa vielä enemmän kuin lähteminen, on se, että jos jotkut vieraat ei meinaa lähteä. Joo, se on ihan hirveätkin. Se on silleen, että te olette olleet täällä jo tunnin. Menee, mä olisin taas rauhoittua yksin vähän aikaa. Niin kiva, kun on ihmisiä nähdäkin. Se toi on ainoa syy, minkä takia tupakointi voisi olla siistiä. Voisi mennä vaan ulos silleen. Joo, vittu, en mä kestä enää. Mikä se on se meemi, missä on toi näyttelijä, jenkkinäyttelijä, joka on Batmanin näyttelijä. Meillä tapahtuu jotain. Veili vai? Ei, se helpottaa. Ei. Vanha näyttelijä, uusi näyttelijä. Jennifer Lopezin mies. Erilainen tilanne verrattuna teihin. Vanha Affleck. Affleck. Meillä ei juuri niin kuin se muuten on käynyt silleen, tästä tulee just semmoinen fiilis, että pitäisi mennä vaan. Meillä on koirapentuja, niin pentuja käy jengi katsomassa. Mikä tarkoittaa sitä, että se vierailu voi kestää puoli tuntia tai se voi kestää 3 tuntia. Ja jos vähän puuduttavaa. Laitas viimeistä 5 minuuttia. Laita, joo. Se on varmaan timantti. Niin sit siellä pentulla. Tässä vaiheessa huomaatte jutut. Kysymyksiä. Nämä on itse asiassa kaikki varmaan Twitteristä tulleita kysymyksiä, mutta miltä tuntuu, kun lopultakin ääntäsi kuullaan? Se jää nähtäväksi, että kuuntelee tätä kukaan. Ei. Ehkä tämä viittasi laajempaan kokonaisuuteen aikuisuudesta ja, tai mistä minä tiedän, mihin se viittasi. Tässä varmaan siihen, että jätkä mansplainasi siihen saman tien. Niin, vähän tässä viitattiin siihen, eikö niin, no mistä minä tiedän. Meinas lähtee. Meinas. Mutta Eppu Normaali sanoi just, että mitään ei saa enää sanoa. Niin. Mutta onneksi toi asia ei ole enää esillä. Joo, se on muuttunut 2 vuodessa. Koen niinku tästä ehkä semmoista niinku huonoa omaa tuntoa, että niinku muita ei ehkä kuunnella ihan yhtä paljon. Ja niinku koen tavallaan, että pitäisi niinku jollain. Puhutaanko me vähän puoli nopeudella? Semmoinen fiilis mulla on tuossa. Siis mulla oli defaulttina tälle podcastille kuuntelunopeus 1.2. Voidaan laittaa se 1.2 ja kuunnella. Niin. Laita 1.5. En mä tiedä, mulle toi aiheuttaa huono omaa tuntoa tässä. Ehkä mä opin jo myös niin. Tälleen mä kuuntelen. Niin, me ollaan siis päästy paremmin tätä etuoikeutta. Nopeammaksi. Niin, nopeammaksi tiiviimmin. Joo, tämähän on ihan uskomatot jaarittelua. Joo, ei tätä. Laittakaa viestiä, jos nämä nykyiset jaksat tässä samalla. Jos alkaa mennä tommoseen suuntaan, niin sit vittu lopetetaan tää podcast. Minä mietin. Otetaan täältä lopusta, ihan lopusta vielä, jotkut loppukuu 1.5 minuuttia. Joka niinku koko vuoden säästää, että ne pääsee niinku kerran vuodessa lomalle ja sitten sit tulee niinku hirveet, tuntee jo huonoa omatuntoa. Tässä vaiheessa ei tiedetty koronasta, puhuttiin vaan, että säästää lomaa varten. Mä olen samaa mieltä sun kanssa, mutta tietysti mielessä se, että pitääkö se, sitä ei mun mielestä pitäisi tehdä syyllistämällä sitä. Ja sitten toi on niinku osa isompaa kuvaa, koska matkustamisessa on paljon hyötyjä. Se, että ihmiset näkee erilaisia kulttuureja ja muita, niin on. Vähänpä tiedettiin. Kyllä mä näen, että siinä on isompia yhteiskunnallisia merkityksiä. No, jos ajattelee sille, että kukaan suomalainen. Vittu mitä paskaa! Ja siis valitettavasti tämä on yksi kuunnellumpia jaksoja, mitä meillä on, niin kuin, että jengi aloittaa ykkösestä. Ihme, jos ne lopet. Pitäisikö pitää poistaa tämä jakso? Ei. Siis toivottavasti nyt se loppuu. Oikeasti tuo on vaarallista, jos ihmiset aloittaa, että hei, sitä mieltä podcast, että rupeaa kuuntelemaan ykkösjaksoja. Sitten meillä on näitä ihmisiä, jotka on kuunnellut kaikki jaksot järjestyksessä. Ne on kasvanut meidän kanssa. Niin. Mutta täytyy sanoa, että onhan meillä tullut niinku vähän rytmiä ja vitsejä. Eihän tuossa ollut mitään niinku ei hauskaa. Mitään. Ei. Ja toi oli myös sitä aikaa, kun me käsikirjoitettiin tai meillä oli joku niinku aihe. Onneksi me ei käsikirjoiteta enää. Onneksi ei. Kyllä. Terkkuja kaikille koomikolle, jotka on laittanut palautetta. Näin on. Se totainen kiitos käsikirjoitusvihjeestä, mutta emme tarvitse niitä. Noniin. Olipa kyllä hirveetä siis. Onneksi ei kuunneltu koko jaksoa. Mutta hei, 100 jakson päästä kuunnella tämä jakso. Niin, kyllä. Ja sitten on silleen, mitä helvettiä. Meidän pitäisi melkein kuuntelemaan joidenkin muiden podcasteja ja arvostella niitä. Ei pitäisi. Ei. Pitäis. Oho. Ville, kerro meille jotain, mitä sun EM-kilpailijalle kuuluu. Miten EM-kisat meni? Olis ne jo? Oli, joo. Ne oli Eli Tomin sponsoroimalle urheilijalle. Tomin sponsoroimalle urheilijalle ja käytänpä tässä yhteydessä myös muiden sponsorien kiittämiseen. Eli kiitos
Vuokraturva oli myös tämän podcastin sponsori ensimmäisellä kaudella. Ja nyt kun kuuntelee tuota ensimmäistä kautta, niin ymmärrän hyvin, miksi heidät. Mieti, kun sä oot laittanut sen, no niin nyt on tää jakso ulkona ja tässä on tää sponssijuttu ja näin, niin sit se on kuunnellut toista. Ei jumala. Jep. No vuokraturva, sitten on tota kolme kaveria, Deadline-kustannus ja sitten Pupu Design, eli Lahtisen Samuli firma, joka kokosi nämä logot hienosti yhteen pakettiin. Itsehän tuin retweettaamalla ja laikkaamalla. Joo, se oli hienoa. Se on hieno. Sankari. Näkyvyys on parasta mahdollista tukemista. Mutta EM-kisat meni, sanotaanko, että ne meni odotusten mukaisesti, että siellä oli aika kova taso. Ja sitä mä ihmettelin, että ne oli siis alle 17-vuotiaiden kisat, ja kun mä katsoin niitä nostajia sieltä, kun sinne alkoi tulla puolalaista, valko-venäläistä ja turkkilaista kaveria, niin kyllä se, niin kuin, se koko luokka, että vaikka te tiedätte, minkä kokoinen meidän Otto on, ei ole mikään pieni kaveri, mutta näytti siinä joukossa semmoisen niin kuin hieman ehkä porukkaa pienemmältä. Sai siis tempauksessa ja työnnössä molemmissa yhden onnistuneen nosto. Vähän oli vaikea päivä. Joo. Ja oli ehkä sanoi itse, että oli vähän semmoinen, niin kuin, tai sanoi kisan jälkeen, että oli niin kuin voimaton olo ja kaikki nostot tuntui tosi raskaalta. Voi olla, että siinä oli siis yhdet SM-kisat tosi niin kuin lyhyellä, siis SM-kisat ja EM-kisat ihan superlyhyellä syklillä, ja mä luulen, että siinä alkoi olla kroppa jo aika kierroksilla. Joo, mutta kuitenkin tuloksen sai ja kisakokemusta ja näin poispäin, että tästä eteenpäin sitten. Mä luulen, että pari viikkoa nuori mies vetää aika hölläille, että nyt on aika tiukat treenit ollut. Mahtava homma ja kiva nähdä sitten, mitä ensi kaudella saa aikaiseksi. Joo, ja kyllä mä luulen, että sitten tosiaan, kun se on treenannut vasta vuoden tätä ja niin kuin päässyt tohon pisteeseen jo nyt, niin kyllä mä luulen, että siellä on niin kuin... Kunhan nyt ei vaan nousisi hattuun. Niin. Ettei ylpisti. Joo. Joo, mutta ei voi kuin hattuun nostaa, että kyllä se on niin kuin himmeen duunin tehnyt, että sitten kun tässä itse puhella, jos kolme kertaa viikossa jaksaa käydä salilla, niin ei se, et kuitenkin niin kuin periaatteessa joka päivä, melkein joka päivä kahdet treenit. Joo, ja sitten tuossa niin kuin kahden kuukauden sisään kolmet arvokisat, niin on siinä kyllä se, itsellä jäisi tekemättä. Joo, on kyllä kovaa touhua. Joo, mutta siistii ollut ja let's see. Kyllä mä oon niin kuin luottavainen manageri tulevaisuuteen katsoo tässä. Ja sponsorina näen kanssa, että paljon näkyvyyttä, että tavallaan uskon, että mun stand-up showta tulee netissä myymään aika paljon enemmän nyt. Kyllä nyt varmaan, niin kuin, missä nämä EM-kisat oli? Puolassa, niin varmaan Puolassa tulee useita ostajia. Mulla on tullut paljon Puolasta sähköposteja. Joo, mä luulen, että se niin kuin räjäyttää sun. Että voidaan, mä en vielä ehdota tämmöistä revenue share -tyyppistä mallia sponsoroinnin mielellä otan. Joo, Tomin bisneksen räjäyttäminen, niin se on joko hyvä tai huono juttu. Että. Se on. Mut tarpeen se olisi. Hei, mites muuten, tuliko Suomussalmelta yhtään ostajia, kun sä mainostit sitä siinä sun shown lopussa? No siinähän tapahtui se huutelija siihen, pidas mun mainospuheen. Plus mä tajusin myöhemmin, että mähän sanoin väärän hinnan myös. Olis kalliimpi vai halvempi? Halvempi kuin oikeesti. Hyvä myyntipuhe. No, se oli vaan mainos. Näinpä, mutta niitä on jonkin verran mennyt, mutta se on ihan hyvä syytä mennäkin. Mulla ei käynyt pikku kämmi siinä ostosopimusta tehdessä, niin on hyvä, että päässyt plussalle edes. Joo, mä olin yllättynyt. Mä tiesin tämän sopimuksen, mä olin yllättynyt. Mä monta kertaa vähän niin kuin rivien välissä yrittänyt muistuttaa. Antti yritti vihjata, että pitäisi sun kattaa näin. Mä ei tarvi, siis mun suunnitelma on semmoinen, että mä otan 8 kuukaudeksi semmoisen kuukausimaksullisen sit niinku provikka. Ja mä olin unohtanut sen kuukausimaksullisen päälle, niin suuri osa mun tuloista on mennyt tälle firmalle, joka tarjot maksaa. Mä olin niinku ihan varma, että sä oot tehnyt tappioon. Niin. Sen takia mä se oli hyvin lähellä. Mä nyt kohtaan jo laskeen ne luvut yhteen. Joo. Mutta tilanne korjaantuu ja sitten. Kertoo elämästä tämmöisen niinku surullisen kuuluisan aamun tarinan viime viikolta. Liittyisi tähän kakki? Ei riitä. Okei, no niin. Siis jos tähän liittyisi vielä kakki, niin taas vielä niinku mystisempi, mutta... Oli lähes duunia yksi päivä ja mä yleensä vien siis aamulla tyttären kouluun ja sitten Annin duuniin ja sitten oltiin lähes sitten himasta ja Anni sanoi, että voitko viedä roskat. Mä sanoin, että joo vien, että vittikö sä ottaa tuon läppärin tuosta. Mä olin menossa siis fyysisesti töihin valmentamaan ja aika semmoinen semitiukka aikataulu. Ja sitten heidin tyttären kouluun ja Annin duuniin ja sitten ajelin tuohon toimiston pihalle ja jätin auton siihen, rupean katselemaan, että missä se läppäri on ja ei löydy mistään.
mä soitan, kato kello, että alkaa olla niinku oikeesti, että tunnin päästä pitäisi niinku oikeesti olla valmentamassa. Missä Sanni toi mun läppäri on? No taisi jäädä himaa, ja no siinä ehkä sanailtiin puoli ja toisin aika hetken aikaa, ja sitten äkkiä vaan auton rattiin ja hyppään kotiin, ajan kiireellä kotiin, otan läppärin mukaan, sitten lähden ajan takaisin Itäväälään, niin kuin haistelin jo kotipihalle, että tämä auto jotenkin tuoksahtaa, että jotenkin niin kuin erikoinen dunkkis. Siis ei semmoinen, niin kuin muistatte siinä jossakin jaksossa, oli se niin kuin sisältä paha auto, vaan semmoinen, niin kuin, että joku palaa. Sitten mä ajan Itäväällä, mä oon siinä Itiksen kohdalla suurin piirtein menossa, mä katsin, ei vittu, että savuaako tämä auto, onko tämä moottori tulessa? Sitten mä ajan niin kuin helvetin nopeasti siihen Itiksen parkkikseen, sitten mä katsoin, että avaan konepellin, ja sitten kun on avannut konepellin, tajut, että okei, se ei tulekaan siis moottorista, vaan siis rengasta, niin kuin renkaasta. Joo. Mitä helvettiä, soitin huoltoliikkeeseen, jossa olin käynyt juuri 2 viikkoa aiemmin vaihtamassa jarropalat ja levyt ja sanoin, että tuo tänne näin. Mä sanoin, että joo, mä en nyt ehdi tuoda, että mun on pakko mennä valmentaa. Sitten äkkiä taksilla töihin valmentaa ihan hiessä, tiedätkö? Kun oli toivonut tuossa tuntia aikaa valmistautua. Meen sitten sinne valmennuksen jälkeen auton vien huoltoliikkeen. Sieltä oli kärähtänyt siis semmoinen pieni tunnistin anturi, semmoinen muovinen tunnistin anturi, joka ilmaisee, milloin niin kuin ne jarrulevyt pitäisi vaihtaa. Ja ihan karsee käry ja haju. Siis semmoinen oikeasti, että tämä auto syttyy niin kuin palamaan. Mutta semmoinen aamu oli niin kuin meikäläisellä. Hyvät sykkeen nostot. Joo. Täältä tuli vielä Pialt tuli viesti, että olenko mä kuunnellut teitä jo 99 jakson verran. Se on aika paljon. Se on. Onnea nyt ja terveisiä. Kiitos Pialle. Joo. Mä ajattelin, mä en puhu tästä, mutta kyllä mä puhun tätä jotain niin nolla juttu. Tätä. Liittyykö tähän kakki? Liittyy. eräänlaisen terveysongelman takia mun piti tällä viikolla alentua siihen. Mä kävin hakemaan apteekista muutamia suppoja. Ja anteeksi, mä pakko keskeyttää. Siis, oliko Sherry Procter-merkkisiä suppoja? Mä olisin halunnut niitä, mutta päädyin toiseen merkkiin, koska Sherry Procter-supot oli loppu Pakilan apteekista. Eli siis jatkuuko sun viilto-ongelma siis? Ei. Mä sanoin, että mun viilto-ongelma oli väärä analyysi tässä alussa. Eli sulla on peräpukamat? Siellä on ehkä jotain joo. Jotain sen tyyppistä. Vittu, jätkä on vittuillut mulle 100 jaksoa peräpukamista ja nyt selviää. En mä kieltänyt missään vaiheessa, etteikö mulla olisi pukamia. Eli ne sun viilot perseessä on peräpukamia? Ei ole mitään. Onko ne peräpukamamaisia objekteja? Mä luulen, että mulla oli ehkä molempia. Eli tuntuuko silleen välillä, kun sä kakkaat, niin että sua niinku puukotettaisiin peräaukkoon? Ei se ollut semmoinen. Siis se oli niin mietoa, mutta se kipu, että se oli jatkunut niin pitkään. Mä ajattelin, että pakko nyt. Ja sitten kun tuntui, että se tavallaan ulkopuolinen hoito ei niinku vie tätä juttua nyt eteenpäin, että kokeillaan näitä. Ja supot. Sanoin, että on peräpukavan potilas. Mutta siis tää pointti tässä tarinassa on oikeastaan se, että sit kun mä näitä suppoja aloin käyttämään, ja tää oli varmaan toinen kerta, kun mä laitoin, tää oli ilta, ja sit mä vaan laitoin vaimo oli jo niinku menossa nukkumaan, oli makuuhuoneessa, ja sit mä en viittinyt sinne mennä huutelemaan näitä, niin sit mä laitoin vaan viestin, että täällä mä tsemppaan itseäni, niin mä kohta asennan tommosen supon tonne. Ja sit se on, että miten tää voi olla näin vaikeeta. Sit mä aloin pohtiin sitä, että miksi se on niin vaikeeta. Niin se syy on siinä se, että mun peräreikään ei ole mennyt asioita mun tahdosta. Sitten vuoden. Ei ole käytännössä ikinä. Että se on aina ollut joku, joka on väkisin laittanut sinne jotain. Niin kuin jo vauvana niin lämpötila on mitattu ilman mun suostumusta hanurista ja mä oon varmasti kertonut. Sen kerran baari-illan jälkeen niin se ei. Se ja sitten kun mä olin painiaikana näyttämässä peräpukamia lääkärille, joka sanoi, että mene tuohon vaan makaamaan. Eikä sanomaan, että menin makaamaan ja yhtäkkiä ilman mitään varoitus menee sormiperseeseen. Niin kuin se, oliko tämmöinen 2 sormen taktiikka? Ei, tämä oli 1 sormen taktiikka. Mä olin vaan järkyttynyt siitä, että niin kuin jos mä menisin tai joku muu iso koomikko menisi johonkin, niin hän varmaan kysyisi luvan ensin, että tai sanoisi, että hei, varoitus, nyt tulee sormipyllyyn. Mm.
Niin kuin en mä tiennyt, mikä tää proseduuri on. Jätkä ei tiedä mitään, mistä sulla on vaan yksi sormi mennyt. Joo, no en tiedäkään, mutta siihen, niin kuin tää, sen takia se suppo oli niin vaikea laittaa sinne. Nyt kun mä oon niitä laittanut sinne, nythän se on niin kuin helppo ja näin, mutta se syy tavallaan, että minkä takia se oli niin vaikeaa, niin oli se, että sitä on vaan niin kuin väkisin tehty aikaisemmin. Nyt tämä oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä niin kuin en nyt halunnut sitä sinne, mutta niin kuin, että olin valmis siihen. Tota, kysymys, vai haluatko? No ei, kun lähinnä mulla vaan tuli mieleen tästä keskustelusta se, että kun nyt on näitä rikkinäisiä, mutta ei tiedä mihin näitä käyttäisi näitä esineitä, niin nythän sulla on sellainen niin kuin suppon asennus. Niin, joku tämmöinen niin kuin tratti tai miksikö tämmöistä suppilaa sanotaan, että sinne voisi vaan niin kuin heittää sen, että se niin menisi ottaisi vaan suppilan pois. Joo. Joku tämmöinen asetin. Tota, mulla on etupäässä kokemuksena, että se Sherry Proct. Vai takapäässä? mulla on takapäästä kokemuksia näistä Sherry Proct puikoista ja en tiedä mitä merkkiä olet käyttänyt, mutta tuntuuko siitä vähän sen puikon asettamisen jälkeen vähän niin kuin se pylly olisi saanut Münthonin? Ei, tämä on semmoinen, niin kuin, joka vahvistaa niitä pintoja ja siinä on jotain mehiläisvahaa ja tällaista, joo, että se on semmoinen aika niin kuin vahatyyppinen. Ja siis mielenkiintoisin siinä oli mun mielestä se, että nyt kun mä oon analysoinut tätä. Analysoinut. Tuleepa näitä freudilaisia peeniksiä tänään. Sen, että siinä on vähän sama kuin, mä en tiedä, tiedätte mustisaukoista paljon, mutta siinä on semmoinen point of no return mustasaukossa. Että kun sä tuut tarpeeksi lähelle, niin sit vetovoima imasee tämän. Niin tuossa supossa on samanlainen, kun sä alat sitä laittaa sinne. Tämä alku on niinku tosi haastavaa. Ja sitten jossain vaiheessa vaan niinku lähtee. Silleen, että niinku, mä en tiedä kuinka syvälle se menee, mutta se tuntuu, että se lähtee. Niinku, se on niinku raketti. niin se on niinku tavallaan, se on ihan siistiä. Mä en tiedä, millainen on pullaraketti, mutta mä ajattelin, että se on jotain samanlaista. Joo, mutta siitä ei tule siis semmoista, koska se seriprodukti, siinä on hyvin voimakas tämmöinen mentolin ominaisuus, koska se tuntuu niin kuin olisi pylly olisi saanut niin kuin Münthonin. Ainoa mikä niin kuin outo siinä oli, niin oli se, että ensimmäisellä kerralla niin kuin ulkopuolelle tuli sellainen järkyttävä niin kuin kuumotus. Niin kuin ihan niin kuin olisi syönyt jotain, en mä tiedä, chileä. Niin. Mitäs tuohon oli sieltä nikotiini? No kun mäkin mietin sitä, että tämä Odens-merkkinen suppo. Joo, ja siis kun tämä niin annostelutapa, nyt kun se on päässyt sisälle, niin se on niin kuin ihan okei, niin miksi me käytetään näin vähän suppoja? Miksi meillä ei ole niin kuin kaiken suppoja? Näppärä keksintä. Niin silleen palkkari, PCA, eli nyt ja pikkusen odenssia siinä. Joo, niin, pieni sivu. Et supot yli vaan oli arvostettu, niin oli arvostettu. No, kyllä mä näin sanoisin. Ja oli käytetty. Mutta samalla mä ottaisin sen niin kuin tähän puheeksi, niin kuin just sen, että on syyt, minkä takia miehet ei ehkä, lähtökohtaisesti miehet ei niin kuin tykkää siitä, tai jotenkin vieroksutaan siitä, että sinne peräreikään tunketaan, kun jengi on vaan kopeloinut sitä niin kuin ilman lupaa. Se on niin kuin se joo, ja sitten kyllä mä niin kuin kohtuullisen paljon näitä suppoja käyttäneenä, koska minähän en siis häpeile mun peräpukamia, niin vaan näin. En mäkään häpeile niitä, se ei ollut vaan ongelma. Mulla on ollut niitä, mä tiedän. Se... Mutta jos sulla olisi ongelma, sä aina voit soittaa supporttiin. Joo, ja sitten poliisillahan tämä suppoyksikkö. Mutta siis sä saat ihan oikeassa siinä, että kun sä oot kerran laittanut supon, niin sen jälkeen se ei ole niin kuin enää ongelmallista. Et sä tiedät, miltä se tuntuu, sä tiedät, miltä se raketti, siis et se prosessi ei ole enää vieras. Ei, mutta kyllä mä siinä ekalla kerralla aika kauan joudun hengittelemään, silleen, että rentoudu. Jep, ja sit jos sä oot jäykkänä, niin se ei niin kuin tunnu yhtään niin kivalta. Mä voin kertoa, että mä en ollut missään vaiheessa jäykkänä tässä tilanteessa. Ehkä. Mut siis mua pelottaa niin kuin se tässä sun asiassa, koska mä tiedän, niin kuin mihin tää pahimmillaan voi johtaa. Mä oon lähdössä helteiseen Kreikkaan ensi viikolla, ja mä toivon, että ei jatku enää. Joo, mutta siis se, että jos se johtaa siihen, että jos sä joudut menemään lääkärin vastaanotolle, jossa sun niin kuin peräpukamat ammutaan kumilenkeillä pois. Mä oon noin nolo. Koska se on yksi inhottavimpia kokemuksia, mitä ihmiselle voi tehdä. Sä oot kertonut siitä, ja sit mä oon kuullut kaikenlaisista operaatioista, ja mä en usko, että tässä on kyse siitä, vaan niin kuin tämmönen. Ja siis syy, mistä tää lähti, niin oli ne saatanan vekepäivät, mitä mulla oli. Se oli yksi vekepäivä, mä söin jotain niinku vöönäriä. Niin. Mä syytän vöönäriä näistä. Eli oot sä nyt luopunut sun vekepäivistä? En mä, se on ihan fiksu päätös ja sillä mennään. Mutta mistä muuten noin pukamat muuta kuin vekepäivistä niin johtuu? Liiasta istumisesta, sen mä oon ainakin ymmärtänyt. Joo, ja sitten kuidun puute. Joo, ja sitten sehän, siis kaikillahan on peräpukamat, jollakin ne vaan tulee tämmöiksi ongelmallisiksi.
Niin, kaikilla on peräpukamia. Mut siis mä oon iloinen, että sulla on peräpukamia, koska mulle on naureskeltu. Antti, sä oot satana naureskellut mulle vuosia näistä peräpukamista. Ne, ja nyt vihdoinkin. Mutta jos sä oot kysynyt, että onks mulla, mä sanon, että on, mut ei oo kivuliaita. Joo, nyt ne on. Niin, no, kaikilla on. Hetken, hetken, hetken. Niin, kaikilla on, kaikilla on. Mutta tota, niin mä en oo nähnyt Villeä varmaan ikinä noin iloisena. Koska mulla on kohtalo toveri ja mä... Kun mun mielestä peräpukamissa ei ole mitään pahaa. Ne, siis... No on niissä pahaakin. Mutta mä oon iloinen, että sä oot nyt kohtalotoveri. Sä oot joutunut ostamaan apteekissa niitä kaikkia noloja tuotteita, mitä... Mut pakko sanoa, että olin todella tyytyväinen, että apteekista ostetaan asioita maski päällä. Koska nyt mä oon silleen, että joo, mä ostan näitä suppoja, että mitä sitten, että tiedä kuka mä oon. Jep. Sitten maksa pankkikortille, siinä näkyy nimi. Jep. Olisin noin se, aah, sä oot se koomikko. Siin podcastista. Mut siis jos siellä joku Sherry Proctilla kuuntelee, niin mä en tiedä, miten toi lääkkeiden sponsorointi menee, mutta ihan mielelläni voidaan ottaa. Tai mikä kyllä tahansa suppoyritys, niin tänne vaan yritys. Joo, kyllä. Niin. Kaupallinen yhteistyö. Joo, katsotaan, mitä saadaan tungettua. Kyllä. Aika hienosti. Vähän pientä, ontu. Pientä supporttia, jos saataisiin. Mitäs muuta? Mitä meidän, hei, kausi päättyy vai jatkuuko? Ei kun nyt päättyy ja uusi kausi alkaa. Nyt päättyy ja uusi kausi, eli neljäs kausi. Jep. Tämä kolmas kausi oli aika paljon pidempi kuin ensimmäinen ja toinen kausi. Niin. Onko meillä jotain kantavaa teemaa seuraavalle kaudelle? No kuten tuota jaksoa kuunneltaisiin, niin olisiko se sitten, että tiputetaan painoja treenaillaan. Mutta pitäisikö meidän niinku oikeasti yrittää tehdä jotain? Siis semmoinen, että me nähtäisiin oikeasti muutos, että me ollaan nyt päätetty jotain. Ja sitten tämän neljännen kauden lopussa, niin me nähdään oikeasti tuon tapahtunut, koska ei tässä tapahtunut kahdessa vuodessa muuten mitään. Ei olekaan. Ja meillä on ollut näitä haasteita aika monta. Joo, joo, mutta niin mä eronnut. Niin, se on tapahtunut jo. Niin, semmoinen muutos. Joo. Että mikä seuraava kauden? Ei, mutta jos kerran painonpudotusjutut niin on kiinnostavia, niin pitäisikö mä nyt oikeasti ottaa itsemme niskasta kiinni ja tehdä tälle asialle jotain? Mutta koko ajanhan me yritetään ottaa itsemme niin, niskasta kiinni. Mutta niin, mut oikeasti. Ei, kyllä mä ainakin... Mä annan niinku kaikkeni koko ajan. Kyllä mä niinku todennäköisesti täältäkin ajan jonnekin Burger Kingiin, mutta siis niinku... en mä itse asiassa, kun me tehdään tortilloja kotona. Mutta... Mä oon sitä mieltä, että pitäis, mutta meidän pitäis nyt ehkä miettiä silleen oikeasti fiksu tavoite. Hei. Ja fiksu prosessi, että se ei ole semmoinen, että me saunataan viimeisenä iltana. Niin. Kaikki kuuntelijat, me tullaan paljastamaan meidän teema seuraavassa jaksossa. Ah, cliffhanger. Okei. Okay. Meillä on aikaa miettiä. Mut mä sanon, että se liittyy painonpudotukseen treenaamiseen. Pakko sanoa liittyä. No, onko joku tavoite? Ei oikein, kun ei niitä saavuta sitten kuitenkaan. Ei, kyllä me laitetaan tavoitteen, mutta me tehdään jotenkin sille, että meillä on välitavoitteita. Prosessitavoite. Niin, jep. Niin, joo. Ei prosessi, tulos, kyllä, vaan prosessi. Ai että. Nyt juurrutetaan terveelliset tavat sitä mieltä porukan niin kuin arkeen. Palautuminen, treenaaminen, syöminen. Jep. Paljastetaan siis ensi jaksossa, miten ja kuinka pitkä tämä kausi on. Joo, ja no siis kausi on varmaan aika pitkä, jos meidän pitää johonkin tavoitteisiin päästä. Niin. Tai jotain. Mutta olisiko vuoden loppuun? Siinä olisi kova tavoite. Mikä kuukausi niin. Nyt on elokuu. 4 kuukautta. Ja sitten mä oon lähes all inclusive muutamassa viikossa. Siitä on hyvä lähteä sitten. Mutta joo. Mutta tässä on oikeasti kiva myös, mikä musta tuntuu, että meinaa unohtua näissä on tämä, että sitten kun on elämästä nauttimiseen kuuluvia elämän tilanteita niin sanotusti, niin miten tämä niinku pystytään yhdistämään. Koska se ei tuntu aika monessa ohjelmassa. Ei olla aika semmosia niinku, nyt vetää niinku 75 päivää putkeen, ei helvetin kovaa täysillä, en tiedä mikä ohjelma tuli mieleen. Mutta kuitenkin vedetään niinku näin, niin mitä jos semmonen niinku, että okei, tää on nyt se tilanne, että on elämää, on muutakin elämää, mutta miten tää niinku tavoite pysyy mielessä, mutta ei myöskään häiritse sitä elämistä liikaa. Mutta silleen, että jos miettii esimerkiksi, että mä olin eilen häissä syömässä, niin oli muutenkin se, mutta siis varastamassa saippua kuplaa. Opera. Paras vieras ikinä. Se tuli tänne syömään ja varasti meidän saippuakuplat. Niin, se, että sekin safka, varsinkin jos
niin kuin kakkuun ei koske, niin oli niin kuin ihan super niin kuin terveellistä ja mahtuisi johonkin makroihin ja näin. Et se on enemmän mun mielestä suunnittelukysymys, että sä tiedät, että sulla on niin kuin jotain tuommoisia, että sä voit varautua siihen ja esimerkiksi nostaa kulutusta sitä ennen tai jotain tai syödä vähemmän tai jotain. Niin kuin sille, että kyllä se on niin kuin mahdollista saada sinne, mutta se, että jos sun tavallaan elämä on tällä hetkellä sitä, että sun pitää juhlia joka päivä, niin sitten voi tulla haasteelliseksi, mutta jos on kerran 2 viikossa, niin se on varmasti niin kuin tehtävissä. Mm-hmm. Mm. Mutta mietitään joku ja myös silleen, että jos siellä on niinku kuulijoilla fiksuja tavoitteita meille, niin laittakaa tuleen niitä, auttakaa niin me voidaan pohtia. Jos joku ravintoasioista siis tietävä ihan ammattilainen olisi siellä. No siis, mähän olen periaatteessa alalla töissä ja tunnen noin tyyppejä aika paljon ja tiedän itsekin, että mä en usko, että meillä on niinku tiedosta puutetta. Että se on enemmän se vaan, että me saataisiin niinku fiksut tavat, joita me pystytään noudattamaan pitkässä juoksussa, niin se on ehkä... Meillä on kyllä vähän tiedosta puutetta, mutta se on niin kuin mistä me sitä tietoa etsitään, niin se on vääränlaista tietoa. On niin kuin, että ei voi täyttää niin kuin vesikannua, kun joku muu puute on siellä. Niin, sen takia mä en ole sitä rokotetta kauttanut. No ei kai. Mistä sä haluaisit tietää enemmän? Kun tämähän se mysteeri on, kun ei tiedä, mitä tarvitsee. Tämä on, niinku tämä on niinku ehkä se suurin keski-ikään kohta tulevan miehen ongelma, tai henkilön jopa, en osaa olettaa muita. Niin on se, että kun ei tiedä, mitä tarvitsisi. On se klassinen hahmo on se, että on niinku tarpeet ja ne, mitä niinku itse kuvittelee tarvitsevansa, niinku, mikä se on. Mä en niinku luota asioihin. Et jos joku sanoo, että sun päivittäiskulutus on tää ja tää, niin mä jotenkin aina epäilen, että ei se voi noin paljon olla. Tai niinku, se, tulisi joku, joka sanoo, että vittu, uskon nyt sitä. Tai usko, kun minä sanon, että se on 2500 kaloria ja kaikki se alle on niinku sulle plussaa. Ei ole semmoista vitu instituutiota. Ja sitten se riippuu vähän, että paljon me halutaan panostaa, koska mä voisin sanoa tässä niinku just silleen, että noita ravintotyyppejäkin on niinku silleen, että kyllä tuolta löytyy esimerkiksi podaspuolelta varmasti tyyppejä, jotka saa meitä johonkin niinku alle 10 rasvoihin, mutta sitten pitää sitoutua siihen, että oot niinku se munkki. Sen mä nyt tiedän, että se ei ole niinku järkevää. Mutta lähdetään nyt eteenpäin niinku elintapamuutoksilla. Uni, ravinto ja treeni. Joo. Ja mietitään sinne, että mitä pitää tapahtua kullekin. Että nämäkin voi olla yksilöllisiä. Te ette palaudu näin massiivista treenimäärästä, mitä mulla on, mutta No ei kukaan voi palautua. Varsinkin kun on noit pukamiin. Niin. Mulla on varmaan kyykännyt liian iso paino siitä. Se on todennäköistä. Tuleeko meillä nyt sitten, mä mietin vaan, että ennen kuin seuraava kausi alkaa, niin tuleeko meillä nyt pieni tauko? Siis ihan pakonomaisesti. Me voidaan kokeilla, millaiset yhteydet siellä. Nämä etäyhteydet on toiminut kyllä tosi hyvin. Sulla on toiminut todella hyvin. Jos ei ne toimi Lohjalla, niin miten ne toimisi Kreikassa? No, en minä tiedä. En minä alalla töissä. Minä mikä jumala ole. Katsotaan tätä nopeasti, vaan mä katson teille heitä. Milloin sä lähdet? Mä lähden ensi torstaina, mutta 19. päivä sunnuntaina voitaisiin nauhoittaa. Eli tästä tulisi kahden viikon tauko. Tai oikeastaan 3 viikkoa tulee jaksojen välitaukoa kyllä sitten, mutta voitaisiin katsoa semmoinen. Sehän sopisi, eli 3 viikon tauko. Mä sain tässä kaverilta viestin, että jos Ed Hardy ja Affliction, tiedättekö tätä Affliction? Affliction, jep. Se UFC tai vapaaottelu vaatemerkki. Joo. Jos ne tekis lapsen ja se lapsi olisi aikuinen mies vuonna 2021, niin se olisi pakkana. Mitä on hyvä vitsi rakenne muuten. Oli. Siis jo toi, että jotain niin kuin tommosen vaatemerkin kautta, että jos se kyllä olisi aika kova. Niin, eli kuulijat, 2 viikkoa aikaa miettii meillä hyviä tavoitteita ja kiitellä 100 jaksosta. Ja... niin, siis olkaa hyvä. Niin. Eli 3 viikon päästä tullaan siis liveksi uuden jakson ja uuden tuotantokauden ja uuden suunnitelman mukaan, jonka kantavana teemana on edelleenkin samanlainen paskanjauhanto kuin tähänkin asti. Kyllä. Mutta otetaan myös sitten yhdeksi tämmöiseksi kestoteemaksi meidän elämäntapa muutos. Joo, 100 jaksoa meni ja nyt alettiin kuuntelemaan tuottajia. Just näin. Mutta se on hyvä. Laitaksä sieltä sen musan, niin päästään fiiliksiin. Hei!
kiitoksia kaikille. Oli sadasta jaksosta. Oli todellinen virhe kuunnella meidän ensimmäinen jakso. Anteeksi, siitä ei tulla palaamaan tähän. Mutta sillä päästiin myös uuteen teemaan ja tulevaan kauteen. Kyllä. Ja tajuttiin jotakin, mitä tuottaja on sanonut jaksosta yksi lähtien. Ja tajuttiin, että me ei olla muututtu yhtään, joten nyt ehkä aletaan tekemään. Samaa sisältöä, mutta vähän eri nopeudella. Yep. Hei, kiitos kaikille. Kolme viikkoa, niin palataan. Ja Antin peräpukamille. Kiitos, Suppo. Yes. Moi moi! Moi! Moi.